No niin, tervetuloa Ässät-Kärpät-ottelun mediatilaisuuteen. Jännittävien vauhdikkaiden vaiheiden jälkeen Kärpille 3 pistettä, lukemin 1-3 Kärppien päävalmentaja Mikko Manner kommentit ottelusta ja onnittelut toki voitosta. Ole hyvä. Kiitos. Aloitettiin tosi hyvin ja pelattiin 2 erää. Onnistuttiin tekemään kovasti töitä. Oltiin vähän niin kuin, saatiin ässät vähän ahdinkoon, mutta sitten ei millään saatu sitä jatkettua enää ja ässät suojasi erinomaisesti omaa maalia ja sumputti siihen loistavasti ja meillä meni vähän sitä kautta niin peli semmoiseksi, että laukaisumäärät jäi vähän pieneksi ja ei oikein saatu niitä ukkeleita sinne maalille ja sitten meinattiin jo vähän siinä itse turhautuakin ja sitten ihan pystytty koko peliä niin kai ihan luonnollista niin pelaamaan ihan samalla intensiteetillä ja sitten taas päinvastoin niin Atu ja kumppanit tokan erätauon jälkeen niin pystyi parantamaan paljon ja 3. erä oli sitten kovaa taistelua ja sitten kun ässät sai sen avausmaalin niin silloinhan he sai sen momentumia kotiyleisön taakse ja sen jälkeen toi viimeinen hieno taistelu tuossa alivoimalla ja sitten se tipahti suoraan Sailion lapaan ja peli oli ohi, mutta hieno voitto ja ei missään nimessä niin kuin helpon puhteen takana. Monta kertaa tämmöisissä peleissä käy niin, että kun se kotijoukkue tekee sen ensimmäisen, niin ne tekee toisenkin ja sen jälkeen onkin niin sanottu paniikki päällä. Mutta tänään kestettiin ja kiitos siitä joukkueelle. Tosi ylpeä taas saa olla jokaisesta sen jäsenestä. Kiitos. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Ari-Pekka Selin. Kommentit ottelusta, ole hyvä. Onnittelut Kärpille ja Mampalle ansaitusta voitosta ja kyllähän Kärpät kuskin paikalla 2 erää tuossa oli ja tietysti se, että meillä oli ihan raikas toi ihan alkuminuuttien lähtöpeliin ja sitten maalit tuli aika nopeasti ja helponlaisesti, niin sai semmoisen hapen tuohon Kärppien pelaamiseen, mutta nousujohtainen kuitenkin suoritus joukkueelta ja niin kuin nähtiin maalien merkitys ja iso saatiin kavennusmaali, niin oltiin aika lähellä tasoittaakin peli useampaa kertaa lopussa ja kiitokselle upeille kotiyleisölle, että ne antoi kyllä meille uskoa ja voimia tuohon rutistukseen, mutta sitten oikeastaan se isoin ero sitten siinä tietysti toi Kärppien materiaalin leveys ja rutiini tuommoisissa tiukoissa paikoissa, niin se on kyllä ihailtavaa, voi sanoa tällä ihan niin kuin vastustajan valmentajana, että miten jäätävästi joukkue pelaa. Kiitos. Haluan sanoa vielä kuulin päivällä omasta näkökulmastani ikäviä uutisia Vaasasta. Mun hyvä ystävä Ari-Pekka Maukka Pajuluoma on erotettu Sportin päävalmentajan toimesta ja sehän on ihan normaalia huippu-urheilua. En halua vaan Maukalle sanoa, että hei, mä sain itse sieltä 10 vuotta sitten myöskin kenkää, kun en ollut silloin vielä riittävän hyvä valmentaja. Siitä alkoi vasta mun valmentajuus ja mä oon sun tukena ja ystävänä ja jos tarvit apua, niin täällä on aina yksi mies, joka joutaa. Kiitos. Kiitokset sitten. Kysymyksiä. Media, olkaa hyvä. Ja koska medialla ei ole kysymyksiä, päätetään tämä tilaisuus tähän. Kiitoksia päävalmentajat, kiitoksia toimittajat. Ässien seuraava kotiottelu pelataan 5. päivä joulukuuta Mikkelin Jukureita vastaan ja silloin myöskin itsenäisyyspäivän juhlaottelu on kyseessä. Tervetuloa silloinkin Isomäki Areenalle.